Termos ja tervetuloa Tekniikka-luolaan. Tänään tutustutaan siihen, miten mä teen mun videoita. Ja tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä Röden kanssa. Tällä videolla mä koitan vähän käydä läpi tätä omaa tuotantoprosessia ja antaa vähän vinkkejä aloitteleville videokuvaajille. Ääni on todella tärkeässä osassa videoa ja käytännössä koko mun tube kautta muun videointiurana ja mä oon käyttänyt Röden mikkejä. Ja sen takia tää on mukava yhteistyö kyllä toteuttaa. Mut katsotaan ensin, että millaisella kalustolla mä näitä videoita oikein teen. Näin, eli tässä on oikeastaan se meikäläisen perussetti, millä videoita kuvataan. Eli otetaan ensimmäisenä käsittelyyn tää, eli Panasonicin GH4 runko ja siinä Panasonicin 12-35 2.8 aukolla oleva objektiivi. Molemmat on hankittu käytettynä, eli tämän setin hinta on noin 1000 €. GH4 se on jo vähän vanhempi runko, mutta mun mielestä se pärjää ihan hyvin vielä. Eli täällä on nyt suurin osa viimeisen vuoden aikana tehdyistä videoista kuvattu. Tää on se meikäläisen työjuhta ollut. Tässä on hyvä akun kesto, hyvä kuvanlaatu. Ja nyt sitten mulla on Canonilta tullut testiin Canon EOS RP. Ja siinä on 35mm 1.8 aukolla oleva objektiivi. Eli tää on täyskennonen, mutta tää on ihan mukavan kokonen kyllä. Että koska Panasonicissa ei niin kauhean hyvä toi hämäräkuvaus ole, niin ihan sen takia halusin testailla vähän tätä. Eli täällä on nyt viimeisimmät videot tehty, niin käykää kattoo ja saatte vähän käsitystä aiheesta. No sitten tietysti täytyy vielä mainita Panasonicin G7. Eli tää on yhä edelleen äärettömän kova runko. Näitä saa muutamalla satasella. Ja tää on kuitenkin 4K-kuvaukseen kykenevä, niin hämärässä kans vähän heikohko, mutta muuten ihan pätevä kone. Että tää mulla on ollut vlogikäytössä pitkään, vaikkakin autofokus on vähän mitä on. Ja sitten kun tuosta vlogihommasta, niin mulla on tää Manfrotton Pixi-alusta. Elikkä tää on hyvä, kun tää säätyy tää pää täällä. Ja sitten tän saa myös kolmijalaksi. Niin mä en oikein tohon Gorillapodiin ikinä innostunut. Tää on mun mielestä pieni ja näppärä. Ja sitten nykyään kopteripuolella ollut jo pitemmän aikaa DJI Mavic Air. Elikkä tällä kuvataan sitten kaikki ilmapätkät. Akun kesto tässä vähän pieni, mutta mulla on se Flymore-paketti, siinä on 3 akkua, niin on tällä pärjäillä. Sitten mennään äänipuolelle, eli tässä on nyt se mikki, mikä mulla on ollut kaikista pisimpään käytössä. Oikeastaan tää on ensimmäinen mun kunnollinen mikki, mitä mulla ylipäätään on ollut. Eli Röde Videomic Pro Plus. Ladattava akku, toimii myös AA-paristoilla. Mikki menee päälle siinä vaiheessa, kun kamera kytketään päälle. Se on äärettömän hyvä ominaisuus. Tässä on jalustakenkä kiinni, koska tää on mulla aina erillisellä jalustalla, tää ei oikeastaan ikinä kameran päällä. Ja nyt mä oon ruvennut enemmän käyttää näitä Röde Wireless Go-systeemeitä. Eli tässä on tää vastaanotin, mikä tulee tuonne kameran päähän kiinni. Tässä on oma mikkinsä tässä lähettimessä, mutta tähän saa myös sitten nappimikin kiinni. Tää on oikeasti ihan äärettömän hyvän kokonen. Tää on niinku mukava kuljettaa matkassa. Siitä mä tykkään, koska ne vanhemman mallin nappimikkisysteemit, ne on vähän isoja. Niin tää on mun mielestä mukavan näppärän kokonen. Ja mun mielestä äänenlaatukin on ihan hyvä. Ja sitten uusin tulokas on tää Röden NT-USB Mini. Elikkä USB-mikki. Mulla on ollut aikanaan semmonen Samsonin mikki, mutta se sitten tippui pöydältä ja sen taru loppui siihen, niin en oo saanut sitten hommattua kunnollista USB-mikkiä, mutta nyt sitten sekin tarve on hoidettu. Tällä voi vähän voiceoveria heittää videoille ja jos vaikka toi luolakästikin saatais vähän elvytettyä. Ja sitten tietysti osa videopätkistä kuvataan ihan puhelimella. Elikkä iPhone 11 on mulla ollut käytössä julkaisusta lähtien. Se on aina kun on näitä Android-luureja tossa testissä, niin sitten tää kulkee siinä aina mukana. Mä teen monenlaisia videoita. Mä teen unboxingia, arvosteluita, vlogeja eri kanavalle ja sitten ihan myös tuben ulkopuolisia videohommia. Niin kaikissa näissä tietysti on omat lainalaisuutensa, mutta tietysti on asioita, mitkä pätee näihin kaikkiin. Koska käytännössä 2 asiaa, millä videon voi pilata hyvinkin helposti. Huono ääni ja huono valaistus. Nämä 2 asiaa kun on kunnossa, niin kaikki sujuu sen jälkeen paljon helpommin. Unboxing on varmaan semmoinen video, mitä sä näet kaikista eniten mun kanavalla. Ja tässä on oikeastaan se setuppi. Elikkä siinä on 2 softboxilla varustettua tuommoista suht erukasta studiovaloa. Kamera on tässä jalustalla, mulla on tässä työtaso, jopa vanha ovi käy tähän hommaan. Ja sitten on tietysti unboxattava tuote ja mikki sitten käännettynä meikäläisen päin, niin äänet tallentuu hyvin. Tää on ehkä se tutuin setuppi meikäläiselle. Ja nyt kun päästiin noista valoista puhuun, niin oikeasti kannattaa sijoittaa tuommoisiin valoihin, varsinkin jos sä kuvaat vaikka puhelimella.
niin mitä hämärämpää on, niin sitä enemmän herkkyyttä siihen tulee, eli iso arvo nousee. Eli silloin siinä videossa on sitä kohinaa. Ja sitten kun saadaan valaistus kuntoon, niin se herkkyys laskee ja kohinan määrä vähenee. Ja se olennaisesti parantaa sitä sun videon laatua. No arvosteluvideon runkona toimii ylipäätään tämmönen setuppi. Eli minä tämmössä ympäristössä puhumassa kameralle, eli teille. Ja tää on hyvin staattinen setuppi. Mulla on tossa yksi valo kamerajalustalla ja mikki tässä hyvinkin lähellä mun suuta. Eli tässä taas päästään siihen, että tuokaa se mikki hyvin lähelle sitä äänilähdettä. Silloin siinä saadaan minimoitua kaiken maailman muut äänet ja äänenlaatu paranee. Myöskin tämmönen hyvin staattinen setuppi, niin se helpottaa mun editointityötä. Eli koska olosuhteet pysyy suurin piirtein samanlaisena, niin mun on hyvin helppo sitten tehdä ne muokkaukset tuolla editointiohjelmassa. Sitten jos ollaan selkeästi kauempana kamerasta, niin kuin nyt, kamera on tuossa noin 1,5 metrin päässä meikäläisestä, niin voidaan käyttää tätä langatonta systeemiä. Eli mulla on tässä lähetin, missä on itsessään mikki, tai sitten tää voi liittää just sen nappimikin. Ja sitten vastaanotetaan tuolla kameran päällä. No sitten tietysti tämmöisen puhuvan pään päälle, ei nyt kukaan ehkä jaksa katsoa 10 minuuttia pelkästään meikäläisen naamaa, niin siihen sitten kuvataan B-rullaa, eli kuvituskuvaa. Ja se tietysti vaihtelee aiheen mukaan. No vlogihommat on ylipäätään semmoinen ainakin oma henkilökohtainen leikkikenttä. Siellä tulee kokeiltua vähän sitä sun tätä. Joskus käytetään puhelinta, joskus järkkäriä. Mutta tässäkin on ne tietyt lainalaisuudet, eli valaistus ja ääni kuntoon. Joskus hyvin pimeissä, hämärissä olosuhteissa kotona, niin se kuvanlaatu on oikeasti aika huono. Että sitten jos mä esimerkiksi kotona kuvaan jotain, niin mä menen vaikka ikkunan ääreen kuvaan, että mä saan paremman valaistuksen sille mun otokselle. Koska silloin se on taas parempi laatusta se video. Ja monesti myös kameran oma mikki, niin se on vähän riittämätön. Tai okei, sillä pärjää. Mutta aina jos sulla on siinä erillinen, vaikka suuntaava mikki, niin onhan se parempi. Mutta tämä on hyvin semmoinen eläväinen toteutustapa, eli vähän tilanteen mukaan. Että nyt tälläkin hetkellä mulla on tässä toi Canonin EOS M6 Mark II, ja sitten siinä on toi Röden videomikro tuossa kyljessä kiinni. Ja sitten tietysti kun kaikki materiaalit on kuvattu, niin sitä siirrytään koneelle. Eli mulla työjuhtana toimii vuoden 2017 MacBook Pro 13-tuumainen. Se on ollut mun mielestä ihan hyvä. Tätä ennen mä siis editoin MacBook Airillä. Ja editointisoftia mulla on ollut, mä oon aloittanut iMovieilla ja 2016 siirtynyt tähän Final Cuttiin, eli Final Cut Pro X:ään. Tää on omaan käyttöön sopivan notkea ja se käyttää hyvin näitä Macin resursseja, niin sen takia mä oon tykännyt siitä. Toki on muitakin vaihtoehtoja. Sitten tietysti aina välillä on tarvetta voiceoverille, niin USB-mikki on siihen ehkä kaikista helpoin vaihtoehto ja mulla sitä hommaa hoitaa nyt tää Röden NT-USB Mini. Mutta teit sä näitä videoita miten tahansa, millä kalustolla tahansa, niin pidä semmonen avoin mieli ja hyvät ideat kunniaan, niin kyllä siitä hyvä tulee. Jos tykkäsit tästä videosta, niin pistä yläpeukkua, pistä videojakoja kanavaa tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.